Täällä ollaan Turussa. Kisa-aamu. Kello 9. Pro 2 lähti just ajamaan. Pro ja SM ajetaan tossa tunnin päästä. Ohjaakokous on käyty. Saatiin varikko kasaa. Käydään katsoa kohta tätä rataa. Kuljettaja kokouksessa. Hiippasin sen, että eilen harjoituksessa ajoi vähän väärin. Ja niin nyt me mennään katsoa vähän sitä rataa Markuksen kanssa, että missä se auton pitäisi olla. Ja Markus tulee tonne spotteriksi, että se näkee ulkoa päin sen, että onnistuuko se sinne vai eikö se onnistu. Me ei vähän aggressiivisesti noihin keiloihin päin, että pitää vähän malttaa jättää myöhäisemmäksi, että vaihdetaan vähän eri linjaa, mitä eilen harjoituksessa ajettiin. Ja ei mitään, tänään on tulos lämmin päivä. Meillä on tulos spessu vieras, toi Vatanen tulee meidän seuraaja. Esitetään Vataselle vähän lajia, että mitä tää on, ja tulee hauska päivä. Mut jatketaan tästä hyvillä fiiliksillä kohti voittoa. Samoin vikoin jätitään, mitä koko vuosi on jätitty, mutta hyytyy. Nyt meillä on sitten vielä sähköinen lisäpumppu takaluukussa. Sitten tuli vähän jykevämpi puolella. Oikeastaan jykevin, mitä on saatavissa. Siinä on Heinosen NASCARin moottori tullut tälle kaudelle. Kovin kaipailee kaksi itsetaan. En ymmärrä miksi. Ei kuulemma tykkää stasista. Ei. Vähän alusta sääntöjä, jos ei saisi pysymään suorassa. Tuleeko hyvä? Paras. Aikin. Ensimmäinen kilpailu tällä hetkellä, mutta jos lähdetään siitä liikenteeseen, että... Mutta harjoittelukausi. Mä oon vaihtanut moottorin vaihelaatikon voimasiirron kokonaisuutenaan. Ja siis kausihan tästä alkaa. Niin, juuri näin. Ja sitten ajatellaan, että me kuitenkin maalattiin tää tälle vuodelle tää auto ja tehtiin uusiksi, niin rikki. Ajetaan kärry. Älä kerro kellekään, kerro vaan meille. Tätä ei näe kukaan. Kärry kun ajettiin, niin luiskahti ajoasinto pois, niin jäi puskurista vaan kiinni siihen kärryllä ja eturattaa tilin. Moottori. No ei, moottori on periaatteessa on toinen moottori, meillä on eheijänä, mutta kun meni se kardaani poikki. No, rikko tuolla kaikkia vaihelaatikko meni sitten samalta ja ei olla kato mitattu, että kampiakseli varmaan saattaa mennä siinä kaasinkin. Sieltä löytyy enemmän kaasin. Täällä on tuttujakin. Päivää. Päivää, Niko. Päivää. Morjens. Moni niinku tässä tekee sitä metallityötä, että ei lähde niinku pystyy rauhoittamaan itseensä. Koska toi on kuitenkin, sä lähdet tonne täysiin ja sä et tiedä ikinä mitä siellä tulee vastaan. Niin saattaa vähän jännittää, mitä, koska se menee aina ulkopurviin. Siellä on yksi lava, mihin me voidaan osua. Niin
Päivä saatu. Kivasti käyntiin tässä toi VT Vatanen tuli tässä meidän vieraaksi, kävi harjoitteluissa ja pikkasen ton perän kanssa ongelmia. Siellä on niinku joku vähän löysällä, vähän tiivistä valskaa. Siellä katsotaan, että joudutaanko me vaihtaa sinne perä. Harjoituksissa pikkasen ruvettiin löytää sitä linjaa, mutta mä en ole edelleenkään kaksi vetoa vetänyt vastaan, että en ole vielä puhdasta vetoa vetänyt, nyt ruvettiin korjaa perää, että pääseekään sinne harjoittelemaan lajitteluun. Että lämmin sää on, ehkä joku 90 astetta tuolla autossa, niin kuin kuvasta näkyy, niin punottaa sen verran. Toivotaan, että päästään ajaa kisat, lajittelut. Mä lopetin ton ajamisen ihan tolla, että kun se rupes siellä kolkottaa, niin kiristetään sitä ja katsotaan riittääkö se ja sit nähdään. Mut mä otan tosta vähän videoa, niin näette mikä siellä on. Mitä, voidaanko me tehdä asialle jotain? Aina voi. Tää korjata. Joo, nyt se on korjattu. Näin helppo. 10 sekuntia korjattu. Oli ihan hyvä päätös, että ajamatta toi vika vetä. No todellakin. Mä kyllä meillä se on kysyä siltä, että haluatko tehdä keskikorven? Niin. Mä oon kutun kiitos, että se oli toi. Ei se kato pois. Mitäs team leader? Sulla ei oo tällaista kuljetusta. Mitäs mä sanoin? Käsijarru. Tuli tommonen pikku hantsi, että ihan viimeistä vetoa kannata mennä vetää. Vähän tos painin itteni kanssa, että pitäisikö mennä harjoittelemaan vai ei. Siellä on perän pulttiin kirjoittu sen verran, että ehkä ihan parempi, ettei mennyt. Maltti oli valttia ehkäpä. Seuraavalla vedolla räjähtää perä. Toivotaan, ettei. No toivotaan, ettei. Kuis suti? Mikä äijän rooli? Keltä kysyt? No ihan mestarilta itseltä, täällä vaan auton alla makoillaan. Pakko se täällä makoilla, kun sä vaan soittamassa suutas. Toinen kaveri pitää rengasti ilmassa. Meillä oli jotain pientä peilua täällä, mutta nythän me nohevat pojat korjaan. Hyvin sujuu. No, siitä käykin. No. Rupeeks sulla kädet tärisee? Ota varovasti nyt pian autoa, kato vielä kun Ville on täällä alla. Me ei yhtä hyvää mekaanikkoa äkkiä mistään löydä. Morjes! Mikä äijän rooli? Mä oon pesipoika. Pissapoika. Pakkia meidän pissapoika. Morjes! Morjes! Mikä äijän rooli? Kääntää rattia, painaa polkimia. Siinähän me tärkein. Ja höpötellä. Mitä on sujuu? Kumpi niistä? Höpötteli vain ainakin sujuu. Toinen takkua. Toinen takkua, en kerro kumpi. Hei! Kaivat itse, muistakaa, että pitää ihan kiinni turvalla.
Haluut mä kuvaa? Ei, niin, me tullaan vielä. Tuu vaan käymään sulle.
parempi on, että sitä matskua on liikaa kuin liian vähän. Meillä on täällä, jengi varmaan tunnistaakin, Peete ja Vatanen tuli katsoa vähän, miten täällä homma rokkaa. Haluatko esitellä vähän itseäsi paremmin? Joo, no mä en tiedä varmaan, jos ihan autolajiharrastaja oikeasti seuraa, niin saattaa olla ihan täysin tuntematonkin tyyppi. Mutta en mä tiedä, miten mä esittelen itse. Vatasen Joel tuolta Porvosta pyörittelee vähän tuota kuntosaleja ja harrastelee puntin nostelua, niin siinä se kaikissa lyhykäisyydessä. Moottoriurheilu on aina sinänsä lähellä sydäntä, mutta ei koskaan itsellä kilpailumielessä. Mutta katsotaan, jos joskus pinkka on sillä kunnossa, että pystyisi harrastamaan tämmöistä oikeasti, niin miksi ei, mutta toistaiseksi lähinnä vaan semmoista niin ihan katulaillisia motorsportteja. Onko tämä ensimmäinen kisa, missä olet niinku käymässä niinku ihan kaiken kaikkiaan? Viime kesänä Porvoossa järjestettiin Speedhookerin taululla. Mä en tiedä, olit sä ajaksi. Neljäs oli nyt siellä. Okay. Se oli itse asiassa ihan supermahtitapahtuma. No. Se oli niinku kauden paras oikeastaan. Joo. Et se oli aika makeasti toteutu, vaikka se oli vaan semmoinen kuitenkin snadi parkkipaikka. Joo. Mutta siihen niinku kokoon, miten niinku, minkä show siitä sai. Plus, että siinä oli aika siistisi myös katsojille tehty. Joo. Mahdollista katsoa vähän korkeammalta, jolloin näkee koko radan. Harmi, että sitä tänä vuonna ei pystynyt tämän koronatakin järjestämään, mutta ensi vuonna. Meidän ensi vuonna tulla sinne kattoon. No ehdottomasti se on siinä muutama kiso. Otetaan tosta sun lauta. Meidän pitää ottaa etuvetarit lampusta vaan pois ja ihan pikkasen ohjelmalla lisää. Niin kyllä mä luulen, että jos en taidolla pärjäs, mutta kyllä mä luulen varmaan komeammat uploadit saa, kun sen paiskaa sinne betonivalliin. Ai niin kuin, mitäs niin otetaanko tästä? Tässä ei ollut betonivalli, mutta meillä kävi vähän tossa vahinkoin tämän rengasvallin kanssa, että vähän otetaan. Ei se mitään. Ei se on muuta kuin vähän väännellä takaisin suoreksi lasikuituhomme. Mä luulen, että se on teille silleen semituttua. Joo, vähän kosmista vaurioahan tossa vaan. Joo. Ei se mitään. Kyllä tämmönen laji aina vaatiikin, että jonkun on ajettava sinne, että saadaan niinku täys katsojakokemus sitten. Joo. Olen vähän seurannut Instagramista, että sä oot tonne laajentanut vähän ympäriinsä noita saleja. Että mikä on nyt viimeisin sali, minkä on tavannut? Eli nyt tällä hetkellä on neljä toiminnassa olevaa salia ja nyt seuraava tulee Joensuuhun. Missä kaikkialla ne on ne? Porvoos, Helsinki, Jyväskylässä ja Kouvolassa on niinku toiminnassa olevat. Ja sitten... Ne on kaikki tuon PT Vatasen nimen alla se. Joo, se on kaikki toimii siis saman brändin alla. Ja Joensuun tulee nyt ja sen lisäksi on vielä kolmesta tehty sopimukset. Mutta niitä kun ei ole vielä niinku ääneen niin, mitkään sanottu, niin antaa olla vielä. Mutta näillä puheilla niin sitä olisi 8 salia kohta pystyssä ja mulla oli 10 oli tavoite, mutta nyt kun se on niinku yhtäkkiä jo melkein 10, niin pitää aina heittää pikku kauemmas. Eli olisiko se 15 seuraava? Kyllä. Mennyt sinänsä ihan kivasti, Evo oli. Kyllä. Mitäs minkälaisia vinkkejä sä pystyisit antaa tällainen, niin kuin meilläkin on aika lailla tää päivän mittaan ruokavalio ja tääkin, tai sitten jopa mainita vähän, että voit kutsua ehkä jopa urheiluksi tämmöstä, niin minkälaisia vinkkejä on heittää tämmöiseen niin kuin peruspulliaiselle? Kyllä kun tosissaan aletaan tekemään, niin kyllä silloin pitää myös ruveta katsomaan oikeasti mitä sä syöt ja miten sä nesteytät päivän aikaa. Mä syön muuten enemmän kuin minä. Mitä? No joo. Mä syön enemmän kuin minä. Joo. Mut siis, pitäis mun mielestä tässäkin, koska mitä sä pystyt antamaan päivän päätteeksi viimeisellä rundilla, jos sä alat olemaan ihan kuihtunut ja väsynyt ja millä sä tankkaat itse sun neste ja ravinto. Niin en mä usko, että tässä tarvii mennä ihan silleen, että ollaan tällä pipetin kanssa mittailla. Mutta siis sinänsä fiksusti, että siellä on niinku paljon semmosia niinku nesteytysjuomia, eli kun sä hikoilet esimerkiksi nestettä ja suolaa sun elimistön pihalle ja saat niitä takas. Ja sit syödä taas sen aikavälillä. En mä usko, että tässä tarvii mennä sen pidemmälle, mutta kyllä mä tämmöiselle päiville mahdollisesti pakkaisin omat eväät ja oikeasti kunnon safka, ravitsevaa ruokaa, eikä välttämättä se viereinen nakkikiska sieltä aina, mistä hakee se rasvasen mätön ja siellä se sitten pysyy vatsalaukussa sulamattomana sitten iltaan asti. Niin. Kyllä. Mutta ei varmaan ihan tarvii lähteä pilkkomaan ihan atomeja, mutta... Mun täytyy kysyä sut lista tonne noin, niin joo, ehdottomasti. Joo, kanaa ja riisiä. Kyllä. Gatorade. Mutta tärkeää olisi ottaa siihen, koska jos sä oot väsynyt päivän päätteeksi, niin pystyt antamaan sitten kuitenkaan ihan sitä parasta siihen, niin luultavasti ei pysty. Niin minkälaisia somekanavia sulla on, että jos tässä meidän katsot innostuu tosta, mitä hommia sulla on, niin minkälaisia sulla on? Mä luulen, että meikäläisen ihan pääkanava Snapchat löytyy nimellä PT Vatanen ja samalla nimellä löytyy Instagramista ja YouTubesta. Eli oikeastaan voisi sanoa Instagram, Snapchat ja YouTube. Joo. Kaikki PT Vatanen löytyy. Sä taidat vissiin tehdä tästä päivästä vaan se jonkun videon YouTubeen. Joo, täällä on sellainen koosta. Haluan pitää myös vaikka sinänsä meikäläisen homma pyörii enemmän niin kuin podauksen ympärillä tai voimanoston ympärillä, mutta
se on vaan kourallinen ihmisiä, ketä se kiinnostaa. Ja itselläkin on niin paljon eri mielenkiinnon kohteita. Olen halunnut vähän niin kuin laajentaa reviiriä. Esimerkiksi nyt tämä jakso tulee pelkästään vaan, kun jätkät ajaa poikittain ja polttaa kumia. Niin se on taas se, semmoinen myös, mikä kiinnostaa laajasti nuoria kyllä, miehiä. Kyllä. Ja koko ajan kasvamaan päin. No, ehdottomasti, niin kyllä. On, selkeästi mitä täällä on, niin mun mielestä täällä on niin kuin jonkun verran jopa enemmän yleisöä mitä viime vuonna. Viime vuonna oli paljon porukkaa, mutta okay. Niin kuin vielä ehkä... Ja nyt sää suosii sää vielä, suosii, niin todellakin mahtava juttu, että sattui tämmönen sää. Kyllä. Hei, kiitoksia kun ei mitään. Pääsit tänne ei, messiin. Kiitoksia kun päästitte mut messiin. Hieno homma. Hyvä. Palataan näistä. Joo, eli me tultiin nyt tänne kuskiesittelyyn täällä auto ihan kivasti. Ja yleisöäkin on aika hyvin. Miten sulla on mennyt tänään? No, ei kauhean vahvasti, mut kaaviossa ollaan. Miltä tää rata tuntuu? Tää on omalla tavallaan haastava ja autossa on ollut haasteita, niin siinä on ihan hyvä. Minkälaisia haasteita sulla on no, pakosarjasta on irronnut kiinnikkeitä ja ei oo ahtanut. Ja... Eli motorsporttia? Motorsporttia. Tsemppi, samoin. Kiitos. Kiitos, kun heitä takaperivoltita. Moikka Ville. Mitä sulla on mennyt tänään? Vähän vaihtelevasti on mennyt. Ei ole ihan niin hyvin toiminut. 2 treenivetoa ja ne oli hyviä ja ekasta lajittelusta 83 ja sit taisi olla voi varmaan tähän videolle laittaa kun sä meet tonne. Niin mä tulin samalla lailla. Mä näytin Villelle ajolinjat ja se perhana tuli perässä. Mä kopioin ne täysin, joo. Ei mitään. Kokeillaanko silleen, että vedetään niinku radan puolella toi kisa sitten. Joo, yritetään. Pääsiköhän mä edes kisa. Kyllä sä jotain pisteitä sait. Ties. Hei, tsemppi. Sait joku 30 vaikka sä osuit jonnekin. Se oli vasta loppuvaiheessa. Thank you.
hyvän näköistä kulmaa, eikä me joutu ajatella. Rättiä ajoa tänään. Joo. Ajot on ajettu. Vähän haikein mieli. Ei onnistunut. Seuratessa tein saman mukaan Heinosta vastaan ja Ilvosta vastaan. Edessä meni HK. Seuratessa. Takamutkaa. Ihan hölmö sumputus. Vähän särsyttää. Ajoin väärin. Vähän pettynyt siihen ajamiseen, mutta hauska viikonloppu ollut. Tosi paljon kaikkea uutta ja toi Vatasen käynti oli tosi hauska ja käykää seuraamassa Vatasen touhuja. Aika magenlaista videoa sinne. Me laitetaan kamoi kasaan ja laitetaan videoa tästä ja rintaleukaa kohti uusia pettymyksiä. Mites Ville? Miten meni? Tää päivä. Miten meni tää päivä? Ei se voimaa. Vähän tuli romuun kanssa. Ja... Ah, helvete! Mitä tapahtuu? Onks täällä? On. Sami. Jättekö ne mut tänne? Miten meidän päivä meni? Tää kyllä oli hauskaa. Sun kustannuksesta. Hymyillään silti vaikka hävittää. No, hymyillään tästä parin kolme elokuun ikinä taas, me lopetetaan tää homma, mutta ota nyt tosta sun romulajasta kuva. Onks se niinku tuhanteen? Voitais huutokauppaa nää. Niin, totta. Viimeistä sitten kun ruvetaan sijoittua paremmin. Vaikkei me sijoituttuskaan, niin me voitais tää huutokauppaa silti, koska mihin rupee tätä menoa loppuun rahat kesken, kun... Jos tätä romua rupee joka kisassa tulee tän verta, niin... Eli... Autohan jäi tän näköseks. Kyllä, ei menny rikki, kun sille ajettu. Laittakaa sinne kommentteihin, että tarjouksia. Tai itseasiassa mä voin tehdä jonkun tommosen huutokauppavideon. Täytyy ottaa toi... Täytyykö me ottaa yhteys tähän? Me pitää varmaan ottaa yhteys tähän huutokauppakeisariin. Se voi huutokaupa tänne. Pitäisikö me ottaa puhelu huutopaikkoja? Hirvaskankaalle myyntiin nää osa. Kyllä niistä ainakin satasen sun. Joo. Näin. Kun... Kerätään varikko kasaan. Lähetään. Poistetaan. Hyvä, hyvä persereikä voitti.